Suurin piirtein puolet tästä kirjastosalista on nyt saanut uuden lattian, eli tällainen hyvin komeenpunainen. Toinen puoli kirjastosali on tuolla suojamuovien takana. Ja tossa on toi liukuovi, josta sitten se on auki silloin, kun kirjasto on auki. Eli siitä päästään tähän kirjasto- ja nuorisotalon yhteiseen tilaan, jossa on myös uusi matto, mutta se on nyt suojattu, kun ukot tekee vielä töitä. Ja tolle seinälle tulee sitten jonkunlainen valkokangas, mihin pystyy videotykillä heijastelemaan, mitä sattuu. Tai huvittaa, tai saa. Ja tuolta kulmasta mennään sitten nuorisotalon omalle puolelle. Ja tuossa tuon lasiikkunan takana niin on meidän työtilat, me mennään kompastella. Sieltä ei näy oikeastaan mitään muuta kuin meikäläisen heijastus, mutta tuolla tehdään töitä sitten. Asiakkaat voi tulla varmistamaan sen kurkkimaan ikkunasta. Näppärä.